Julkisuudessa on puhuttu parista eri elinkeinoelämäalasta, joilla on ollut ongelmia ympäristövastuun kantamisessa. Nämä alat on valittanut siitä, että on vastuutonta, että turvetuotantoa ajettaisiin Suomessa alas 20 vuodessa, niin kuin olen itse sanonut. Tai sitten hän sanoi, että ei ole elinkeinoelämä ystävällinen ilmapiiri, jos kaivosteollisuudelta edellytetään sitä, että he noudattaa lainsäädäntöä. Tällainen valittaminen ja nillittäminen siitä, että elinkeinoelämän pitää kantaa yhteiskuntavastuunsa ja että se olisi jotenkin kohtuutonta, niin se on syytä lopettaa. Ympäristösääntely on modernin elinkeinoelämän, Suomen talouden hyvinvoinnin paras ystävä. Jos me halutaan säilyttää Suomessa teollisuuden työpaikkoja ja lisätä niitä, jos me halutaan vahvistaa Suomen taloutta, niin meidän pitää ymmärtää, että ympäristöteknologia, ympäristösääntely on se tapa, miten me pärjätään kilpailussa. Jos konepajateollisuudessa tehdään vain halpaa pulkkia, niin Korea ja Kiina kyllä voittaa sen tarjouskilpailun. Mutta jos ympäristösääntely etenee, esimerkiksi laivaa merenkulkualan logistiikassa tulee uusia rikkipäästöjä, typpipäästöjä, hiilidioksidipäästöjä, käyttöön ottavia ratkaisuja, niin suomalaiset konepajat saa silloin töitä. Ja mä toivoisin, että meidän elinkeinoelämä yhä enemmän, kun me mietitään, että missä on Suomen talouden tulevaisuuden hyvinvointi, niin ottaisi ilmastopäästöjen kunnianhimoisen vähentämisen, kunnianhimoisen ilmastopolitiikan ja modernin ympäristöteknologian, puhtaan teknologian käyttöönoton sydämiinsä sen sijaan, että se osa, se konservatiivinen osa elinkeinoelämästä, joka vastustaa näitä oikeita asioita, niin on se, joka on eniten äänessä. Niiden yritysten, jotka panostaa uusiutuvaa energiaa, energiatehokkuuteen, tulevaisuuden yhteiskunnan rakentamiseen, niiden kannattaisi rohkaista mielensä ja sanoa, että hei, että me ollaan mukana rakentamassa uutta Suomea, me halutaan näitä asioita, me halutaan menestyä myös tulevaisuudessa, me ei haluta ajautua menneisyyden pulkkituotannon maaksi, joka talous taantuu.